No niin, terve. Nyt ollaan tehty 68 paksunusvatilla tuolla tangolla 120 asti nosto ja kulma soutu. Ja sitten on hyvä. Mulla on täällä tämmönen itse asiassa tää, mitä tässä lukee, heavy grippi 250. Onko tää 250 lb eli paunaa vai mitä tää on? Suurin mitä saa, niin oliko se sitten 300 vai 350. Menisikö ne vähän samalla tavalla sitten kuin 0,5, 1, 1,5, 2, 3 ja mikä se suurin, onkohan nelosta olemassa. Mun mielestä tää voisi olla joku 2,5 ehkä, maybe. Niin kuin sillä asteikolla, että jos ne menis pilkkuun siirtämällä. No, mulla on kumminkin tuossa vasen käsi on huonompi käsi. Kokeillaan tuolla oikealle kaistko vasemmalla, niin ne varmaan kiinni asti mene tässä. Katsotaan, mistä se näkee. Niin. Kiinni häntä pitäisi mennä ja kolikko vielä väliin. Niin. Sen puolesta se pitäisi olla, että pidetään vaan tuolla, ettei huijata. Ja joku rako jää sinne, kun väkisinkin. Taas toisen kerran vielä. Tästä ei saa painaa, mutta ottaa tuosta avuksi. Niin. Mulla on niin lyhkäiset sormet, ettei oikein mennä yltä. Että vähän joutuu auttaa. Saa sen toho. Sitten on se. Oh, ei se oikein mene. Sitten mä kierrän tämän takaa, mä otan tuon vasuri. Seisovalta asento helpompi aina. Tää on vasen käsi. Elikä. No teille se on toisinpäin tietysti. Mulle tää on oikee ja vasen mulla on tää. No ihan sama. Mitä sanotte siihen? Vasen on heikompi kuitenkin, niin sinne jää väliin väkisinkin. Tuossa on niskapinnekin vielä. Eli tää on nyt mun oikee, mikä jää tähän. Mä kierrän täältä näin. Noin. Ja nyt. No, olkoon. On pelikuva. Vielä oikealla, että kokeillaan. Jos se menee yhtään. Tässä kunnon ote. Autetaan tosta vähän. Saadaan se. Tonne, missä se näkyy. Joo, semmoista. Ei se kipeä tunnu, mutta ei tää ihan. Mä en nostanut kun tää yhden. Mä ajattelin, että tarvii joka päivä reinaa. Joku sanoi, että näetteikö nyt tähän pitoa ja paikallaan pitoa ja puristaa paikallaan pitoa sitten. Ja sitten on ihan vaikka kolmosen puristuksia tästä. Tätä voi toki vähän niinku puristella lyhkäsempää ja pitempää, mutta lopullinen tavoite on se, että se rutataan tonne. Tonne yhteen sitten. Joo, no siinä sitä reenaamista.